vai menikö odotusten ja olettamusten mukaan? Kyllä se aika lailla omalta koiralta näyttää. En tunne rotua, mutta mulla on vaan semmoinen kutina, että näiden pitäisi jotain tätä laatua olla. Jees. Näitä tuota loppupäästä. Laukauksessa ei mitään, laukaus varma koira. Juoksupäästävyydessä ei mitään, hyvää katsoa, muuttuspäästä vaan avoin. Sitten tuo kovuus, pehmeys, eli koiran muistipuoli, se on huono. Ei jää muistelemaan, eli kohtuullisen hyvä. Oletko huomannut jossain koulutuksen vaiheessa? Silloin löytyy tarvitseessa omaa tahtoa. No joo. Olettaisin, että joskus voi sanoa vastaakin vähän. Temperamentti, sitä on annettu sitten vähän isommalla lusikalla, eli välillä menee jo vähän yli, eli pikkusen niin kuin sähentämistä. Ja siinä tahtoo sanoa +1 erittäin. Ja siinä tietysti tuo tynnyri rämpsy on erikoiskokeilla, mutta se näkyy just täällä monessa kohtaa täällä. Mutta sanotaan sillä tavalla, siinä ei niin kuin ole vielä mitään negatiivista mukaan, että se kuitenkin pystyy keskittymään sit siihen ärsykkeeseen, mitä sille tarjoillaan, vaikka se muuten väliajalla keksii omia juttuja. Eli mielellään vähän koko ajan liikkeessä liikunnalla. Hermot +1, ei se nyt hirveästi kuormaa ota, mutta jos me ajatellaan käsitteellä tasapainoinen koira, niin ihan siinä tuolla ääränsä. Eli silloin periaatteessa tultaisiin siihen, niin kuin nytkin, kun ei mittaa tapahdu. Koira istuu, seisoo, makaa, vain sydänlyö ja parta kasvaa ilmaisena. Sen ei tarvii koko ajan. Ei, kyllä. No, se ei ole ongelma. Taisteluhalu. Se on tämän koiran yksi vahvuus. Eli se taistelee, se lähtee heti ja se ottaa sit siihen malliin kiinni, että siellä ei esille suussa syö. Eli se on +3 suuri. Ja sitten se taistelee joka paikassa. Se ottaa pirun tiukkaan leuvoilla, mutta sitten se käyttää kroppaansa joka paikassa, missä sille mahdollisuus. Se on aika harvinaista herkkua tänä päivänä. Sitten tullaan puolustushaluun. Halua me haetaan siinä. Puolustushalussa minusta tuosta koirasta ei saatu irti kaikkea sitä, mitä sitä löytyy. Mulla jää hitusen vajaa käsitys siitä, mutta siitä huolimatta se on paras mahdollinen +3. Mutta sieltä olisi löytynyt todennäköisesti vähän lisää. No sitten tuo terävyys. Seinä, mitä sä et itse nähnyt, niin siinähän se varsin varhaisessa vaiheessa ilmoitti, että hän on täällä. Ensinnäkin se oli siinä niin kuin paha tilanne, kun se jätettiin yksin kiinni. Niin siinä se rupesi tekemään vähän semmoista seinäkello heilurin temppua. Mutta siitä kun se rauhoittui sitten, niin sen jälkeen se sitten niin kohdensi, kun mä ensimmäisen ripsauksen annoin, se ei vielä kunnolla nähnyt. Niin sen jälkeen se ei niin laskenut mua silmissä. Ja sitten se otti jossain vaiheessa äänen mukaan. Ja sitten taas kun riittävän lähellä oli ja käytti se henkinen taistelu, nimenomaan henkinen taistelu, niin sitten se oli pakko alkaa löysää. Ja minä en tarkoituksella vetänyt sitä loppuun asti, ei ole niin mitään järkeä paukutella tuolle seinään, kun ei tarvitse. Se nähtää käydä. Terävyys on joka tapauksessa paras mahdollinen +3, kohtuullinen, hillitty ja mikä sitten on hyvä, koira on rehellinen, sen luokse voi heti mennä, se on heti paljon. Toimintakyky, kaikki vaikuttaa kaikkeen, erikoiskokeena tuo kelkka, pimeä huone, niin kelkalla oli aika nopea. Eli se suunnilleen lennosta tappasi heti kiinni. Pimeässä huoneessa tapahtui työtapaturma, mistä se ei ollut moksiska. Tuo yksi hurja heitti 8 litran muovisankoja se seinän kautta, kun tuosta on koiran päälle. Eli 10 litraa. Eväkään värähtänyt siinä. Se oli ihan niin kuin, ei mitään, marssia. Toimintakyky kokonaisuudessaan tällä koiralla on siis 2. Se, että se temperamenttijuttu vähän siinä, kun se tulee säheltää semmoista vauhtia,
niin se meni susta ohi ja teki rundin siellä lautteiden alla ja tuli pois. Niin sittenhän se toisella kierroksella tuli ja ainakin minä näin jo hänestä ennen kuin rupesitte puhumaan, että se on ratkaisut sillä uudestaan. Toimintakyky on +2 hyvä. Ja lomaket pisteyttää asiat. Tuo temperamentti on semmoinen, mikä tietysti tuottaa heti 30 pinnaa tuossa alaspäin, mutta 185 vielä jää siitä puolivasta. Sanoisinpa näin, että jos ei tällä koiralla jotain aikaa saa, niin milläpä sitten. Lähdetäänkö siitä pikaan ja alkaa koirassa saa? Lähdetään siitä. Kiitoksia. Et sillä paukkuja on.